mustiin vaatteisiin aina sonnustautunut pitkä mies, joka on kotonaan kapakoissa ja rock'n'roll jatkoillaan roikottaa pientä kaunista tyttöystävänsä. Hän soittaa sille aivan kauheassa kännissä, kun on kadottanut kaikki varusteensa, avaimensa ja kaikki. Soittaa jonkun toisen puhelimesta 3 yöllä ja vaatii tulemaan huolehtimaan tympäisevällä tavalla vanhaa, tympäisevä ikikäinen klisee on taiteilija herra Rock ja on rouva, joka huolehtii, joka antaa tarpeellisen vapauden, itseilmaisun oikeuden Rock huoripukille, joka pyörii ympäri kapakoista ja etsii muuta, etsii lisää ihailijoita, niitä, jotka voivat arvostaa häntä, nähdä hänessä jotakin suuren tähden, jotka suostuvat ostamaan koko asian, suostuvat vielä uskomaan siihen. Ja se menee, se liikkuu. Kunnes itsekin alkaa kyllästyä, kunnes tuntee olevansa liian vanha. Vartalouskollinen ei enää jaksa, ei pysty enää. Ja loosessa baarimikot nuorentuvat, kaikki tutut baarimikot ovat aina nuorempia vain. Millaisia vaihtoehtoja hänellä on, ei monta. Hän voi kokea herätyksen. Hän voi tulla uskoon. Hän voi tulla toisiin atoksiin radikaalisti, mutta elämäntilannettaan, elämäntapojaan hän voi muuttua. Kyllä, hän pystyy muuttumaan. Uusi, parempi elämä ja jo muutaman ensimmäisen vaiheen muutokset. Muutaman viikon sisällä tuntuu muutos paremmin jaksaa, paremmin kestää, mutta sitten alkaa epäilys taas hiipiä mieleen. Kämpän seinät tuntuvat kaatuvan päälle. Yksinkertaisesti liian paljon on paikkoja, joissa nyt tänään on ihmisille hauskaa, on liikaa voitettavaa. On sellaisia kauniita nuoria tyttöjä, joita kukaan ei tänään pane. Ne kävelevät ympäri kapakoita ja hän istuu nahkahousut naulakossa kotona